Toni tulee jo. Tullaan jo. Mua se sattuu, sua ja se sattuu kaikki. Hei, irti. Irti. Mennään nyt kentälle, jätetään osa sinne. Täältä voidaan hallinnassa, se avaa sitten valjasliinaa. Pitää valjas. Se pääsikään kiinni, vaan se pääsee liinaan. Ihan eka tehdään niinku hyppynä. Irti. Istu. Pääsetään siihen ekana vaan heti. Joo, heti vaan kiinni. Istu. Saadaan se Istu. Istu. Seuraavalla voidaan jäädä valjaiksi. Seuraavalla vasta. Eka tulee ihan niinku ennen. Seuraava. Nyt sen voisi jättää sen valjaksi. Siis Karita, Sä toimit ihan niinku tähän. joo, mä oon. Sä toimit ihan samalla lailla. Sanot vaan kiinni ja päästä liinasta irti. Irti. Istu. Puutu, puutu siihen. Irti. Irti. Kylkiin, noin, hyvä. Istu. Yksi käsky ja sit puutu. Istu. Istu. Taas muista liinan sen verran löysällä. Sä voit vähän kääntyä sinne oikealle noin ja siitä lähdet nyt sitä hallintaa. No minä vielä eteenpäin muistaa. Hei, seuraa. Joo, hallintaa taas. Toi se idea. Siitä vain seuraa. Seuraa. Nyppytä. Ja vielä pannaan haukkumaan, ei pääse vielä käskyyn. Joo. Aika toimii edelleen samalla lailla. Älä hengitä. Mene vaan ihan vauhdit vaan noin. Hyvä. Hei, seuraa. Noin. Nyt meni liinaa. Älä hätää. Ihan rauhassa. Kehun paikka
sitten käsky ja nykäsy. Seuraa. Nykäsy. Seuraa. Pakote vaan noin. Nyt saa tulla kiinni sitten. Nyt se tulee hyvin, nyt se tekee hyvää duunia. Hyväksy. Ota pois. Älä sonni saatanaa. Ota. Hyvä. Työnnä tyttöitä jalastakin ja punger. Tänään on ollut puheena, että tänään Onnista voi ottaa kiinni ja pungertaa. Pungerra. Hyvä. Ismolla on itsesuojelua, että naista on heikoilla. Se teki ihan hyvää toi välihautuksen, missä vähän aikaa turhaa. Vähän niinku vittu, kun mä pääsin. Joo. Siihen otetaanko me samanlainen? Samanlainen. Joo, ja Karita menee, aina se on mennyt. Sulla ei ole kiirettä, ei mitään, Joo, mä niin, pidän ei oo sen. Kiire. Ihan rauhassa. Niin. Ja siinä kun sä menet hakemaankin sitä, niin hyvä! Sitten otat vasta ihan rauhassa liinat ja kaikki on valmista, niin siellä. Nyt Irti. Noin, käskytä. Istu. Ruutu, hyvä. Istu. Käy sieltä, noin, hyvä. Ei, istu. Liikutaan eri aikaa. Odotan. Istu. Noin, ja liian löysemmällä. Noin. Nyt käsky. Älä käsky. Seuraa. Hyvä. Nyt menee. Turha pysähdy siihen. Joo, mennään Se vaan. menee, että se tulee sulla siinä, noin. Pikkuhiljaa kävelet, ei kehysyyttä. Ei, taputat kylkeä ja samalla aikaa. Käsky ja nykäsy. Seuraa. Oikein hyvä. Vielä samalla lailla, Ismo. Kehumaan vaan. Taputa vaan reilusti. Käsky ja nykäsy. Nykäsy. Seuraa. Seuraa. Nyt saa tulla kiinni. Lähtii yhdellä nykäsyllä. Ai, hyvä. Porukan sieltä solmi. Hyväksy. Hyvin. Lähti. Vie pois. Niin, mä just ajattelin, kun lähti muuten sika hyvin nyt yhdellä käskyllä ja muuta. Menemään. Pykälä eteen.